Kuten jo aiemmilla videoilla kerroimme, voimaharjoittelulla on todettu olevan myönteisiä vaikutuksia muistisairauksien ennaltaehkäisyssä. Tässä videossa annamme esimerkkiohjelman voimaharjoitteluun kuntosalilla. Tämä harjoitusohjelma on kohdistettu koko keholle ja koostuu 8 eri liikkeestä. Ensimmäinen liike on polven ojennuslaitteessa. Ojenna polvet rauhallisesti suoraksi asti. Palauta liike rauhallisesti takaisin alkuasentoon, jolloin lihastyötä tulee tehtyä molempiin suuntiin. Liikkeen tulisi tuntua etenkin etureisissä. Seuraava liike on polven koukistuslaitteessa. Koukista polvia niin paljon kuin mahdollista ja palauta liike rauhallisesti ja hallitusti takaisin alkuasentoon. Liikkeen tulisi tuntua etenkin takareisissä. Seuraava liike on lonkan loitonnuslaitteessa. Istu kohti suorassa ja loitonna alaraajoja toisistaan. Liikkeen pitäisi tuntua etenkin reiden ja pakaran sivuosassa. Seuraava liike on lonkan lähennys. Istu jälleen kohti suorassa ja lähennä alaraajoja toisiaan kohti. Tämän liikkeen tulisi tuntua reiden sisäosassa. Seuraavaksi on vuorossa jalkaprässi. Tässä on erityisen tärkeää huomioida, että varpaat ja polvet osoittavat jatkuvasti samaan suuntaan. Kun jalkaterät ovat tukevasti, ojenna polvet suoraksi ja palauta liike sitten hallitusti takaisin alkuasentoon. Penkit ovat tällaisissa laitteissa säädettäviä, joten pystyt vaikeuttamaan tai helpottamaan liikettä penkin sijaintia muuttamalla. Seuraava liike on pystypunnerrus. Nosta käsipainot olkapäiden tasolle. Lähde punnertamaan yläraajoja suoraksi vuorotellen. Tässä liikkeessä on tärkeää pitää vartalo koko ajan kohti suorassa, jotta liike saadaan kohdistettua yläraajalle. Seuraava liike on hauiskääntö. Ota käsipainot ja aseta yläraajat vartalon vierelle, kämmenet eteenpäin osoittaen. Koukista kyynärvarsia vuorotellen. Tässä liikkeessä on tärkeää, että ylävartalo ei lähde kallistumaan eteen eikä taaksepäin, vaan pysyy koko ajan kohti suorassa. Näin saadaan varmistettua, että liike kohdistuu hauikselle. Viimeinen liike on vatsarutistuslaitteessa. Tässä liikkeessä tärkeintä on, että liike tehdään hallitusti molempiin suuntiin ja että tuntuma saadaan vatsalihaksille.